Joulusta jäi yksi avaamaton paketti pipareita. Haluatko sä syödä nää? Ai tammikuussa. Ei, kiitos. Voinko mä viedä nää töihin? Juu, vie vaan. Ei kun hetkinen. Laitaan se tänne nettikirppikselle. Mä voin samalla näyttää, että miten tää toimii. Oikeesti? Mm-hmm. Yksi piparipaketti? Hei, se on meille yksi piparipaketti, mutta jollekin toiselle se voi olla paljon enemmän. Sitä paitsi tuntuu hyvältä laittaa hyvää kiertämään. Okei. Okay. Mietitäis, annetaan paketti pipareita. Noin. Minkä paksuisia? En tykkää paksuista. Ohuita, tosi hyviä. Jos on niin hyviä, niin miksi annat pois? Olen allerginen pipareille. Miksi sä valehtelet? Se on kato selkeämpi näin, että vika on mussa eikä noissa pipareissa. Miksi olet sitten ostanut, jos olet allerginen? Vielä yksi valkoinen valhe. Sain pomolta lahjaksi herkkukoriin. Taidat olla pomon lemmikki. Tää Pertti on nyt sellainen niin sanottu nettitrolli, joka vaan häiriköi ilman mitään järkevää syytä. Aha. Kaikki saivat samanlaisen korin. Mutta sinä olet sen suosikki, pikku piparkakku-ukkeli, etkö olekin? Trololoo. Trololoo? Juu, se on nettislangia ja tarkoittaa, että mä ymmärrän hänen olevan nettitrolli, joka vaan häiriköi mua. AV. Mikä on AV? Se on alustava varaus. Tarkoittaa, että pitää tonne kommenttikenttään varata, jos haluaa tuotteen. Minä laitoin jo YV:n. YV? Se on yksityisviesti. Ei kukaan voi tietää, milloin lähetit YV, eka kommaa AV ja sit vasta laita YV. Eikö se ole fantastista? Tää on tämmönen oma pieni maailmansa, jossa on oma kehitetty kieli. Ekalle hakijalle menee. Osoite? Sallinkuja 6. Tuun hakemaan. Hei, mulla oli AV! Se on voi voi. Pekka, olen tulossa. Mika kuulostaa siltä, ettei ole saanut pitkään aikaan piparia. Lol. Mitä minä juuri luin? Että et oo tainnut saada pitkään aikaan piparia. Minun piparin saantini ei kuulu sinulle mitenkään. Tämän keskustelun perusteella sun piparitilanne näyttää aika synkältä. HV. HV no se mä tajusin jo. Mika, sä oot 5 muussakin kierrätysryhmässä kommentoimassa ja varaamassa. Näiden ryhmien tarkoitus on antaa pois tavaraa niitä tarvitseville, eikä hamstrata itelle kaikkea mahdollista. Minä olen 2 lapsen YH, joten enköhän minä tarvitse piparia enemmän kuin sinä. Itellä opiskelijana ei ole kauheasti varaa herkkuihin. Olisi joskus kiva saada jotain piristystä tähän arkeen, kun ei ole edes niitä lapsia ilona ja tukena. Jos ei ole rahaa herkkuihin, miksi näytät porsaalta? Mä ilmoitan YP:lle. Mikä on YP? Se on ylläpitäjä. Tässä ylläpitäjä, Mika, varoitus. Ei mennä henkilökohtaisuuksiin. Ai, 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 Mika, taisit saada vähän ylläpidolta satin kutia. En kyllä, Mika, yhtään ihmettele, että oot yksin. Jättikö rouva vai tappoko itsensä? Tässä taas ylläpito. Kaisa, varoitus, katso aiempi varoitus. Taisit Kaisa saada kanssa piiskaa. Minkä ikäinen opiskelija olet? Profiilisi perusteella olet ollut Tingon ekalla keikalla. Mä olen aikuisopiskelija ja opiskelen huonekaluverhoilijaksi, mikä on mun 3. tutkinto. Se on 3 tutkintoa enemmän mitä Mikalla, jolla jäi varmaan jo esikoulu kesken. Minä olin Kaisa luovuttamassa tuota piparipakettia jo sinulle, koska muistin, että olen allerginen myös pipareille. Mutta nyt minä kyllä todellakin menen hakemaan sen. Minä myös. Pekka, jos annat sen piparipaketin tuolle sotanorsulle, niin minä tapaan sinut. Pekka, jos sä annat ne piparit sille tunteettomalle natsille, niin mä tuhoan sun elämän. Näin se lähti hyvä kiertämään. Ei, kun tää meni itse asiassa poikkeuksellisen nätisti. Mutta hei, aletaan silti linnostautua. Jos sä rakas otat nää piparkakut ja viet ne kuistille ja laitat samalla oven takalukkoon, mä otan tän meidän ilmakiväärin ja otan vaikka ekaan kipinävuoron sitten.